videot tulis puuhinattu. Aika hurjaa touhua. Joo. Se on lukossa nyt ja pysyy. Täällä on kaikki paikat pidettävää lukossa. Ei se. No edelleen mä juon tätä. Oli kyllä niin järkyttävää tää kahvi. Huhhuh, ei kiinnostais yhtään juoda tätä. On pakko kaataa pois, se oli niin kauheeta roskaa tuo kahvi. Se alkaa päiväkin kirkastua siitä. Pikku hiljaa. Joo. Nyt on 2 kassia tonne. 2 kassia vietävä tonne rapulle. Saa mummi puita siitä. Noin. Pitää käydä vielä se kahvikuppi hakemassa sieltä. Täältä näin. Siitä. Joo, en mä täällä nyt. Kyllä se yleensä on ollut hyvää kahvia. Mutta en tiedä, mitä toi nyt oli. En tiedä, mitä se on. Mitäkö se ovaa nyt täällä? Täälläkö? Joo. Nyt mä sain haettua ne puut. Mä otin tohon rappuun ne puut. Joo, taitaa olla aika kylmä kyllä. Nyt on pakkasta. Noin. Mä yhden tänne. Toinen jää sitten tuohon rappuun. Täytyy sitten tuoda sinnekin yksi. Mä laitan tänne uuni eteen yhden. Noin. Nyt on sitten. Pääset lämmittämään, nyt on puita. Joo, kun mä otan nää puut. No se on, mutta ei se, sehän on välillä, kun on huono olo, niin. No sehän on, mutta onhan sulla niitä nitroja. Niin, mutta ei ne näyttänyt pari auttavaa. Eikö se Jani ollut eilen täällä? Ei. No eikö se pitänyt käydä täällä? Ei, kun silloin oli joku meno. Nyt tässä on näköjään linnun siemeniäkin oikein kunnon säkki. No ei siellä, eihän siellä mitään lintuja. Ainoat linnuthan on mökillä. ei täällä ole, eikä saa ruokkiakaan, siellä on ruokintakielto. En mä oon nähnyt, mä kattelin aamulla, siinä oli vaan noita talvilintuja, ei siinä ollut mitään oravaa. No, se on tietysti, mutta en mä nyt ainakaan nähnyt mitään oravia. No kun mä nyt pääsen täältä, kun mä laitan kenkään jalkaa. Mä nyt laitan kenkään, kun se on huonosti jalassa. No, kyllä, no sitä vartenhan mä nyt tulin tänne, että jos se ei tarvi, että vois käydä kaupassa, jos ei se Jani käynytkään. Mä nyt käyn siellä kaupassa sitten, niin mä kerrankin nyt käymään. Mitäs kaupassa? Mä menen Jakomäkeen sitten. Sinnehän on lyhyin matka. Niin. Tässä on rahat, kun niin paljon on tarvittu. No ei, mutta ottaa nyt jotain sit, mitä tarvii.
Ootas nyt. Ei. Kaksi maitoa mä muistan hyvin. Ei, mutta sitten yksi kurkku, kun en minä voi niitä lehtisalaattia, niistä mä tulikin kipeeksi. Kurkkua ja kaksi maitoa. Ja se... Olisi siinä punaista maitoa kummatkin. No vaikka. Ja sitten sä tiedät sen salaatin. Juu, sen tiedän, juu. Ne mä muistan kyllä. Joo. On tullut, kun mä maitoa saan ja... No kissalle on, ei kissa syönyt mitään, se on ja kipeä. No mutta ne on kumminkin, mä voin nyt sitten mennä hakemaan sieltä ne. Ja sitten mä osaan ottaa nyt sen salaatit ja maidot ja... Ja sitten Kurkun. Kurku ja sitten yksi toi... Mä osaan ottaa. Se side juttu yksi semmonen iso. No mä osaan ottaa. Mutta viittaaks noin? Eiköhän näkee, eikö se siellä niin kallista ole se ruoka S-marketissa? Joo, mä menen, mä tuun kohta, niin mä nyt sopisit laittaa puita tohon, jos sä jaksat herätä. Kannattais laittaa valkeita. Taas vähän aikaa. No otan nyt vähän aikaa ja sitten laitat kohta, mä tuun kohta takaisin. Mä käyn siellä kaupassa. No se on näkee. On näkee mummi taas huonossa. Taas huonossa kunnossa näköjään. Harmin lista, no onhan sillä ikää jo 93 vuotta. Että eipä sitä moni käy enää katsomassa tuolla. Minä olen melkein ainut ja sitten muutama sukulainen käy katsomassa. Ja siinä se melkein sitten on. Ei oo hääviä. Ei oo hääviä tää homma. Laitetaan tohon nyt. Jos se nyt pysyy tuossa edes vähän aikaa. Noin. Joo, Jakomäkeen ruokakauppaa. Tuossa täältä nyt tää nyt pois. Noin. Koska mä nyt en oo edes tarvitse tulla noin höpinät tonne mukaan ollenkaan. Kun siitä tulee kumminkin jotain valitusta tuota. Mennään Jakomäkeen kauppaan. Joo. Käydään mummille kaupassa. Tuo ajan hiljaa, ettei tuo kännykkä lähde tuosta. Tuo on vähän huono tuo teline. Se pitäisi olla pystyssä toi silleen, että se, mutta sitten ei voi kuvata. Ja enemmänkin ihmisiä. Mistä näitä nyt tänne sikiä tähän aikaan? En tiedä. Ihme porukkaa. No joku mies ja nainen. Mies ja nainen oikein Stetsonella ja muut. Oliko sillä tabletti mukana tulla äijä? Varmaan lähtee kaupunkiin jo. Näytökseen. Vaatte olevan hauskaa siellä. Joo, se alkaa pikkuhiljaa liukastakin olemaan täällä, että alkaa olla sen verran toi lämpötila tippuu, että liukkaat kelit alkaa olemaan. Varovaisuuteen syytä kiinnittää huomioon. Joo. K-raudallekin painelee jo porukkaa sinne. Lämmitystä lisää tänne kabiiniin. Joo, se on melkein sitten, kun ei kerkii nykyään tuolla mummilla, ei kerkii käymään ennen kuin asu siellä tai sitten kun mä vielä tuossa Pukinmäessä. Niin, siinä oli kävelin melkein joka päivä sitten sieltä tuohon
sille, että se oli kävelylenkkinä, sitten tuli hyvä lenkki. Ja sit siinä sai molemmilla käytyä aina välillä kaupassa, mutta siinä kävelymatkalla. Harvemmin pyörällä. Kerran mä, mun mieltähän mä sain pyörän, niin sehän varastettiin Malmilla heti. Mä menin sinne, niin sehän oli heti varastettu. Mä ihmettelin vielä, kun mä tulin tuon. Siellä ei paljon kannata kyllä. En tiedä mitä nykyään, onhan sitä aikaa jo. Mutta kumminkin siihen loppui mun pyörälaajot sitten siellä. Tääkin on rakennettu ihan täyteen tää Tattariharju. Tää oli ennen pelkästään teollisuusaluetta. Tännekin piti hotellit ja kaikki hommata. En mä ymmärrä, miten teollisuusalueella voi olla hotelli. Sekin on ihan käsittämätöntä. Moni ei edes tiedä, että tuolla Tattarin suvalla on hotelli. Ei se kyllä yhtään hotellilta näytäkään se rakennus. Joo. Se kyllä, toi mummikin on niin vanha jo, että sehän ei suostu mihinkään palvelutaloon edes lähtemään. Se haluaa asua tietysti, no se on tietysti se koti. Kyllä nyt vielä muisti pelaa. Se pystyy liikkumaan vielä rollaattorin kanssa ja muuta, niin eihän siinä ole mitään silleen, että kyllä se pystyy niin kuin menemään. Että. Mutta se on hyvä, kun tänne Jakomäkeen tulee toi Lidli avataan tuohon. Niin voi käydä aina siinä samalla, kun se ei oikein tykkää tuosta K-kaupasta. Pitää melkein aina käydä S-marketissa. Kaupassa, että joo, siinähän sitä nyt taas on. Siinähän sitä taas on kaikenlaista toimintaa tuossa. Että. Hyvin näkyy muuten tuon kameran läpi, kun tuossa tuo imukuppi on ollut tuossa tablettiteline tuossa ikkunassa kiinni. Enähän siinä on, mä en tiedä, se voi olla, että mä joudun kyllä vielä senkin tähän johonkin laittamaan.